No niin, morjesta vaan kaikille, se on Nuuskapoika täällä ja tällä kertaa olisi testissä Siberia Extremely Strong White Dry Portion. Tällainen purkki. Ja tosiaan tällä kertaa en aio odottaa videolla, että se alkaa valuttumaan, mutta minä voin kertoa sen ajan, että kauanko siinä kestää, että se alkaa valuttumaan. Niin siinä kestää sellainen 30-40 minuuttia. Ja mistä tiedän, olen käyttänyt tätä useamminkin. Tätä mä käytän melkein yleisimmin, mitä nyt milloinkin saa tätä. Tai mieluiten käytän tätä aina. Ja purkki on hieno, Keantopakon tekemää. Täällä on kaiken maailman varoitukset sun muut. Ja juu. Haju oli mikä. Tosi jotain Odenin vivahdetta, Oden Skoltran vivahdetta. Ja tosiaan tämän näköinen on pussi. Noin näyttää, se on täysin saman näköinen mitä tää sisältö, eli Siberian pussit. Näyttää hyvin paljon Odenilta kanssa. Mutta pistetään huuleen. Ja tosiaan maku tässä on hyvin Odensin makunen, eli tässä on vähän mintun makua sun muuta. Mutta tosiaan no, arvosana tälle varmaan pitäisi antaa. Ja ite kun tykkään näistä Extreme Nuuskista, niin oisko jotain 8,5/10. Ja tosiaan käy tilaamassa kanava, jos haluat nähdä tämän näköistä sisältöä, ja kommentoi mitä minä ehkä jossain vaiheessa joskus voisin testata ja näin poispäin. Mutta se oli Nuuskapoika täällä, se on moro.